TMD, dynamite. Yep, buddy. Taas toka jakso. TMD-tä. Smökky TV-tä. Yeah. No hei vaan hei, rakkaat hebot. Ystävät. Katsojat. Joo. Tässä sitä ollaan taas kävelemässä kohti salia. Muutamaa päivää en saanut itteni liikkeelle. Mutta tosissaan tullut syötyä aivan totaali heikosti. Mikähän se tästä? Nukuttu on paljon. Huomenna olisi tarkoitus ostaa uusi vaaka. Toi vaaka, minkä mä nyt fiksailin silloin kuntooni, heittelee vieläkin kiloilla. En tiedä mikä on mun tämänhetkinen paino, mut kyllä niinku varmaan naamastakin näette, niin mun kaveri vähän hoikistunut. Mitä mä nyt oon viimeksi käynyt vaalla, niin vaaka heittää yläkanttia kilolla, niin 94. Vaikea sanoa. Tuntuu, että meinaa jo vähän lihastakin lähteä. Ei oo kiva juttu. Ei oo kiva juttu se. Että silleen. Mä oon nyt tässä tällä videolla keräilly kaiken näköistä jutskaa, mitä mä löyrisin tässä. Ettei tarvitse turhaa mietiskellä. Ottanut ihan tätä varten ylös juttuja. Vähän ikävää aina kun koska tällaisia videoita tekee, niin välillä jumittaa ja tiedä mitä pitäisi sanoa. Blä. Sillain. Ja miksi mä teen tän? Näin taas tulee näin äkkiä tällainen video, niin johtuneen siitä, että mä jaksin koko aika kirjoitella tonne blogiin. Helpompi videolla selittää monta asiaa kerrallaan. Ja mun mielestä se on ihan mukavaa. Mielestäni on mukavaa turistaa tälleen tähän. Ne kattoo, jotka tykkää kattoo, ne ei kato, jotka ei tykkää kattoo. Mulla on aivan sama. Joo. Viime videolle tuli pari tykkäystä. Jee, thanks teille. Mutta on sekin miljoonan tykkäjä alku. Joo. Siis kyllähän mun tsekkailla täältä, että mistä mun teidän kanssa turista. Joo. Katsotaan. Tindin. Eilen tuli totani selailtuu. Tänään tullut selailtuu aika paljon noita taikatemppu jutskia. Kiinnostus on ihan hemmetin kova, että haluaisin oppia noita ja tolleen noin. Tosi ihan hemmetin siistiä, kun saisi jonkun ketä opettaa niitä. Mut moni ammattilainenkin on lähtenyt aloittamaan yksin. Löysin netistä aika paljon kumminkin, niin Darren Brownin PDF-kirjoja, taikurikirjoja, löysin muitakin. Ja totani, Learn Magic Tricks PDF-kirjoja. Aika hyviä juttuja niissä. Kai mä niistä jotain ymmärrän, vaikka toi enkku nyt on mikään mainioin, mutta ehkä sitä siinä oppii. Kaikkia oppii, kun lukee. Niin mennään. Joo.
Sitten mikä oli hauska juttu eilen. Tullut vedetty tuossa aika pienellä määrillä hoitavaa astma-kortisonilääkettä. Kun näillä työttömän päivärahoilla niin se ei aina ole mitään kovin edullista ostaa montaa settiä kerrallaan. Niin säästeliästi vedellyt ja sitten kävin tuossa kantapalvelussa tsekkaamassa, että onko resepti vielä voimassa. Että saa ainakin tässä kuussa vielä näyttöisen voimassa olevan. Menee umpeen, pitää uusia. Mut sit mä kattelin, että mitä hemmettiin. 15.8. oli ollut, että mä olisin käynyt lekurissa. No en oo käynyt. En tosissaan. Mä oon silloin ollut 16.8. mä blogiin kirjoitin jotain just silloin, kun oli plussa ja bla bla bla. En tiedä sitten, että joku on ilmeisesti mennyt mun sukunimellä. Tai siellä on joku samanniminen henkilö ollut kuin minä. Ja sit siellä on lääkäri, joka on jotain kirjoittanut jotain omaa sinne kantapalveluun. Niin siellä oli silleen niin, että mulla olisi määrätty koviin närästysoireisiin ja vatsakipuun litalgiiniin. Jep, jep. Mut mikä tässä on hauska pointti, on se, että mä just hetki sitten sinä aikana olin kirjoittanut just blogia siitä, kun mulla oli vatsakipua ja närästystä. Outoa. Täytyy soittaa sinne ja sanoa, että fiksailee se hemmetti, että siellä on käynyt niin joku moka. Joo, mitäs mulla täällä on? Tuli tossa toissapäivänä katsottu ihan mielenkiintoinen dokkari. Meitsi on aina ollut vähän tommonen kuuhullu. Digannu ihan sikana just fotoja ottaa kuusta ja täyskuusta ja kaikkea tällaista. Niin semmonen juttu, että kuussa olisi näiden uffomiesten kuun pimeällä puolella heidän tukikohta. Mikä nää jenkkiläiset taas kelaile. Ja sit sieltä olisi joskus löydetty joku avaruusnainen ja jep, jep. Dokkari oli itsessään ihan mielenkiintoinen. Ja kivaa katsottavaa. Kaikkea ei pidä uskoa, mitä näkee. Sillain. Sitten. Mitäs mulla on täällä? Nythän on tää kuumin puheenaihe, tää kansanedustajien näitten ihanien kullanmurujen mussukoitten kirjoittamia juttuja, näitä päätöksiä, mitä he ovat tehneet. Mitäs täällä on? Helatorstai ja loppiainen palkattomiksi. Jep. Sunnuntaikorvaukset pienennetään. 100% 75, mikä tossakin on järkeä. Ylityökorvaukset puolitetaan. Lomia lyhennetään. Yleisen työnantajan sosiaaliturvaa alennetaan. Vastineeksi tästä työntekijän muutosturvaa parannetaan, työterveys jatkuu irtisanomisen jälkeen puolella vuodella. Hei, oh yeah! Oletteko ihan tosissaan? Perhevapaa kustannuksia tasataan. Jep, jep. No, alveihin ei kosketa. Hallitus päätti, että listatut toimet ovat riittäviä.
eikä arvonlisäveroa tarvitse korottaa. Sen maksajia olisivat olleet ne, jotka kantavat osuutensa, kuten eläkeläiset, työttömät. Oho, vittu, metsä meinaa kaatua. Ja opiskelijat. Joo, Sipilä totesi tiedotustilaisuudessa. Jep. Ja sitten sairauslomapäivien leikkaus ei koske kansanedustajia. Ja niiden palkkoja ei pienennetä. Mitä helvettiä? Se on ihan tosissaan. No, katsotaan kuinka moni lakkauttaa kaikki juttuja. Mitä oli Kotkan Prismaa ja nyt oli just poliisit oli laittanut jotain juttuja. Ja katsotaan kuinka pitkällä juoksulla tää tulee toimii. Että sillai. Että kannattaa äänestää näitä kansanedustajia. Et se on hauska juttu, kun sä äänestät jotain kansanedustajaa, se lupaa kaikkea. Mut sit kun sä oot äänestänyt sitä, niin ne lupaukset ei pidäkään. Se on jännä juttu se. Joo. Mitäs tässä? Mitäs muutama lörissi sen? Ei oikein tuu mitään mieleen. Mä niinku tos aika lailla kerroin storini. Nyt on kohti kävelemässä salio. Ja jalat takareidet olisi tarkoitus tehdä. Ja yläselkää, koska se meinaa jostain syystä jumittua, en tiedä miksi. Eilen tuli venyteltyä varmaan moniin kuukausiin, 8 viikon treeninkään jälkeen. 8 viikon. Siis 8 päivän treeninkään jälkeen mä en silloin venytellyt. Nyt tuli venytelty. Ja mistä mä sanon, että on hemmetin hyvä, milloin on hyvä venytellä. Niin, ehdottomasti saunassa. Ei saunan lauteilla, koska saunan lauteilla sä et voi venytellä kovin pitkiä venytyksiä, kun pumppu alkaa hakkaa hemmetin kovaa tahtia. Mut niin kuin silleen, että vedät muutamat löylyt, käyt vähän happihyppelyllä, venyttelet siinä tiettyä lihasryhmää, sit menet taas löylyyn, oot siinä vähän aikaa ja venyttelet. Tolleen venyttelet koko kropan, niin ajattelet, että aukee hyvin. Et eilen tuli venyteltyä, mut mennä jostain syystä mennä yläselkä toi rintarangan alue jumiin. Ja paras kikka siihen sen avaamiseen on kyllä ehdottomasti niin dippikone, mikä sen naksauttaa hyvin auki. Mulla silloin fysioterapeutti neuvoi, että et ei normidippejä, vaan nimenomaan dippikoneessa, niin siinä aukee hemmetin hyvin. Meitsilläkin rusahtaa useampi nikamo aina, kun mä menen siihen kuvaan. Et sillai, nips naps box. Joo. Joo. Tätähän just aina sanotaan, että älä skippaa jalkoja, kun tuli meinas tulla skipattua tossa. Mut joo. Meppä salille. Ja siinä yrität sitten treenaa vähillä ravinnoilla. Nyt on tosiaan tullut syötyä tosi heikosti, että sillein. Joo. Mutta pitemmittä puheitta, turhitta puheitta.
En mä taas rupee tän enempää lörisee, kun tää alkaa menee tämmöseksi saibaks, saisseks, kauhean kuulosta, lörinä, vörinä, bazaa. Mutta enköhän mä täs kirjoittele jotain taas tai tolleen noin ja chilleen niin ja tälleen näin ja jep jep. Mut joo, palaillaan, tykätkää, peukuttakaa, kommentoikaa. Joo. Moro. Enpäs lopettanutkaan vielä. Joo. Se olisi jalkuliinireenit tehty. Ja pienet selkäjumpat, selän naksauttamiset. Joo. Menihän siinä sellainen 2 tuntia. Joo. Yeah. Huomenna pidän sellaisen tankkauspäivän, että hohojaa. Koska vetää vähän jotain herkkuja. Kääretorttu pullaa. No en tiedä. Jotain vois vedellä. Vedellä. Ja chillaa. Sai kyllä pidellä aika hyviä huileja. Ja kyllä sitä nyt huomas, kun vähän peilistäkin näki itteensä kunnolla. Mä oon vähän kuihtuneen näköinen kaveri. Joo, nesteitä sais lähteä kyllä vielä. Tuli tos tilattua pitkästä aikaa brodeiniakin. Ja tilasin siihen synefrineen pitkästä aikaa. Ei ole tarttunut proteiineja paljon tilailla nyt viime aikoina. Postelun noita kaupan rekoverejä. Ollut sen verran halpaa. Ja silloin kun on tullut syötyä niinä päivinä, kun on syönyt kunnolla, niin ei ollut tarvetta ylimääräiselle proteiinille. Joo. Kahdesta pitäisi tästä pikkuhiljaa yrittää mennä nukkua, kunhan nyt tästä saavuttaa kodin. Tässä on vielä matkaa. Ainakin semmonen pari kilsaa. Mutta kävely tekee hyvää. Hyvää. Mullakin kävi semmonen hassu juttu tossa salilla, että mä olin olevinaan laittanut itselleni, kun nesteet puskee niin hyvin kropasta läpi, niin olevinaan oli laittanut salikassiin suolaa. Sitten kun mä treenin jälkeen sitä olin kaivamassa sieltä salikassista, niin eipähän siellä sitä sitten ollut. Vaan sieltä yllätti joku ikivanha pussukka, missä oli kalaöljykapseli. Siitähän niitä suoloja olisikin sit saanut. Kyllä. Kalaöljyä ei ole tullut vedettyä kyllä vähän aikaa. Ainut oikeastaan semmonen hyvä rasvanlähde, mitä on tullut syötyä, niin silloin täällä on rypsiöljy. Mutta ei oikeastaan muuta. Oikeastaan toi öljynkin käyttäminen on aika vähälle. No mut sit sitä rypsiöljyä on tullut laitettua safkoihin ja tolleen noin. Et silleen. Saa nähdä mitä saa unta.
aamulla olisi aikainen herätys. 8:00 pitäisi lähteä liikkeelle. Liikenteeseen. Joo. Kello lyö 2. 6 tuntia. Tai oikeastaan semmonen 5,5 tuntia aikaa nukkuu. Kello on varmaan jotain 2:30, kun mä oon himassa. Sitten pitäis jotain safkaakki. Se on varmaan 3, kun mä pääsen koisiin. Ja hyvältä säkällä vasta nukahdan siinä 4:00 aikoihin. Eipähän siinä sitten tulee unta kuin 3,5 tuntia. No, ei se niin justiinsa. Sitä voi sitten vetää päivällä päikkärit. Kyllä. Kamerasta loppui akku. Ja nyt mä vedän tässä purtavaa. Tällaista oikein herkku myös. Kanaa. Ja raajuistaa. Joo. Mä menen nukkuun. Yit.